Kaski vai Kepponen? Hyvät herrat, mä annan teille kategorioita, joihin teidän pitää vuorotellen luetella asioita. Yes. Ja se teistä, kumpi tekee ensimmäisenä virheen, pääsee valitsemaan täältä kupista tällaisen karamellin ja selvitetään, tuliko karkki vai Kepponen. Siellähän on siis ihan hyviä makuja mukana, mutta sitten on siis ihan karmeita, niin kuin oksennus, vanha laastari, kuollut kala. Tällaisia herkkuja. Ja niin ymmärsitte säännöt. Mutta kuinkin, Kalle, saat aloittaa. Ensimmäinen kategoria. Joo. Suomalaisia artisteja. Robin. Sanni. Katri Helena. Viivi. Antti Tuisku. Erika Wigman. Elastinen. Cheek. Liian pitkään. Aha. Ota sieltä ja tämähän siis kertaantuu ensimmäisellä kierroksella. 1, sitten 2, sitten 4 ja niin edelleen. Okei. Okay. No niin. Pistä suun. Oliko karkki vai Kepponen? Ilmeistä päätellen siis. Mitä? Ei oo karkki. Ei oo karkki. Ei oo. Mitä sä löysit sieltä? Mä en oikein tiedä, mikä tää on. Kuvaile nyansseja. No, silleen kun on käynyt lenkillä ja ottaa housut pois. Ei oo. No. Niin se makuu. Niin. Mut mä, pikku hetki mä. Halo? Halo. Mennään eteenpäin vaan. No mennään eteenpäin ja nythän sitten on siis kaksi karkkia on seuraava. Robin, sä saat aloittaa tän seuraavan. Soittimia. Viulu. Rummut. Kitara. Piano. Triangeli. Marakassit. Syntetisaattori. Rytmimunat. Ei liian pitkä oli siellä! Valitse kaksi mieleistä. Ai niin, nyt on kaksi. Apua. Ahoja. Okei. Noniin. Tästä tämmönen kiva yhdistelmä. Noniin. Näytte kivalta. Pahoja, please pahoja. Mm. Oh joo, toinen on ainakin joku ihan järkyttävä. Yes. Kuvaile. Ota. Hei, mä ehkä... Toi koko kulho haisee niin pahalta yleisesti. Et mä luulen, että se oli se paha, koska nämä on molemmat kyllä ihan niinku hyvä. Ei, millä näihällä. Sori. Mennään seuraavaan kategoriaan, Kalle. Joo, sä aloitat. Huono maku myös. Kuuntele tarkkaan. Ruokia. Aha, perunamuussi. Karjalan piirakka. Lihapullat. Leipä. Karjala paisti. Jogurtti. Kananmunat. Sienikeitto. Juustoleipä. Kesäkeitto. Maksalaatikko. Rusinat. Ei ole rusina. Se on enemmän välipala. Ja sitä ei kysy. Ota 4. 4? 4. Okei. Maksalaatikko, niin sieltä tuli automaattisesti rusinat. Heti. Okei. Okay. No niin, ei voi olla. Ei voikaan. Pure. Ota ilmaa silleen niinku viiniasiantuntijat. Noniin. Kerro. Yes! Mikä se on? Oh, tää on pakko olla oksennus. Tein saa oksentaa. Tupla oksennus. Hei, yksi keritään vielä. Nopea kierros. Ei helvetti. Okei. Okay. Sinä saat, Robin, aloittaa. Joo. Leffatähtiä. Brad Pitt. Kalle Lamberi. Ai että. Aku Hirviniemi. Sylvester Stallone. Arnold Schwarzenegger. Ei muuta kuin suun täydeltä. Mitä mä otan? 8. Pistä kourallinen. Otetaan kouralla. Ja nyt naatiskelet. Nyt. Nyt on aika... Nyt on buffetti. Nyt on... Tämä maistuu siltä... Siltä miltä pultsarit haisee. Aivan loistavaa. Kiitos vierailusta, Robin Pakkaleen. Robin!